Rakennustuotannossa on kehitys kulkemassa siihen suuntaan, että suurin osa rakennuksista tehdään tehtaissa. Seuratkaamme nyt, miten yksinkertaisesti ja nopeasti tehdasvalmisteinen puutalo pystytetään. Osat ovat pystytyspaikalla hyvässä järjestyksessä varustettuina selvillä tunnusmerkeillä. Puuosien pystytys aloitetaan alusparruista, jotka nostetaan valmiin perustuksen päälle. Kukin osa sopii siihen, mihin sen tuleekin sopia. Alusparrujen varaan asetetaan ensiksi täytepohjapalkit ja niiden päälle ladotaan valmiit täytepohjalaudat. Valmiit lattiapalkit on helppo sijoittaa paikoilleen. On tullut seinien pystyttämisen vuoro. Normaaliset seinälevykappaleet ovat metrin levyisiä. Niitä on sekä umpinaisia että ovi- ja ikkuna-aukoilla varustettuja. Levyt liitetään toisiinsa kätevillä patentoiduilla kiilaparisaumalistoilla, joita varten levyjen reunoissa on uurteet. Lista työnnetään paikoilleen ja näin se kiristää, kun sitä ylhäältä vasaralla kopautetaan. Ulkopuolelta sauma tiivistetään vuorauskuopasuikaleilla ja päälle naulataan ulkosaumalista. Nyt olemme jo tällaisessa rakennusvaiheessa. Kattotuolien paikoilleen asetus on alkanut. Kattotuoli kootaan muutamasta kappaleesta yksityiskohtaisten ohjeiden mukaan käden käänteessä. Kuistikin saa omat kattotuolinsa. Vesikattolaudoitus naulataan talotehtaalla määrämittaisiksi katkotuista ponttilaudoista, jotka tuodaan rakennuspaikalle helposti liikuteltavina nippuina. Valmiiksi heloitettu ikkuna asetetaan paikoilleen valmiine vuorilautoineen. Kattotuoleihin kiinnitetään ensiksi pahvi ja sen alapuolelle naulataan kattolaudoitus, joka toimitetaan samaan tapaan niputettuna kuin vesikattolaudoitus. Ovi vuorilautoineen on pakattu kaksiosaisen levyn sisään. Puoliskot yhdistetään tällä tavoin väliseinälevyksi. Ennen väliseinien pystytystä asetetaan paikoilleen niitä kannattavat puut, jos seinä ei satu palkin kohdalle. Pystytys käy samaan tapaan kuin ulkoseinissäkin. Lattian lämpöeristyksen muodostavat alimmaisena tervapahvi ja sen päälle hyvin sullottu kevyt täyde. Tämän päälle levitetään tiivistävä pahvi ja lopuksi lattia niputetuista määrämittaisista laudoista. Talo alkaa valmistua ja on jo päästy paperointivaiheeseen.
Käytämme tällä kertaa selluloosatapettia, joka on mitoitettu siten, että siitä saadaan koko seinälle siisti ja saumaton peite. Ensimmäinen seinä on paperoitu, tapetti oli ennakolta kostutettu, se naulataan reunoistaan tavallisilla pahvinauloilla ja kiinnitetään päistään väliaikaisesti puurimoilla. Tapetin pää kiinnitetään huoneen nurkkaan liisterillä. Samaan tapaan jatketaan paperoimista ympäri huoneen. Rullan alkupää liisteröidään nurkkaan kiinni ja sen reuna kiinnitetään kuivumisajaksi puurimalla. Ikkuna- ja oviaukkojen nurkat on ennen tapetin levitystä merkitty seinään lyödyillä kannattomilla nauloilla, jotka painamalla tulevat paperin läpi. Naulojen mukaan merkitään aukkojen leikkausviiva. Ja kun tämä on tehty, aukko leikataan auki. Paperoinnin jälkeen seuraavat tavanmukaiset listoitukset ja maalaustyöt. Ja niin onkin puutalo valmis tyytyväisten asukkaiden tupaan tulla. Hyvin kelpaa valmista yhden perheen tikkanimistä taloa katsellakin aurinkoisella männikkörinteellä. Erimalliset ja kokoiset talot tyydyttävät erilaisia tarkoituksia ja vaatimuksia. Tässä on tilava porvoolainen talo kaikkine mukavuuksineen. Ja tässä tyylikäs koti järven rannalla. Näkymä pihamaalta ja kasvavan vehnäpellon yli. Mutta vasta sisältä nähtynä antaa valmis koti aavistuksen siitä, mitä ihmisellä tulee olla. Sillä kukapa ei haluaisi levähtää tässä valoisassa nurkkauksessa. Tai tietää omistavansa jotakin tällaista. Ja illalla päivätyön päätyttyä on hyvä vajota avotakan ääressä olevaan nojatuoliin ja tuntea, miten nurkassa seisova perintökello hyväksyvin mielin katselee uuden ajan mukaista kaunista kotia. Kaikkea tätä ja vielä paljon muuta, asuntoon ja kotiin liittyviä henkilökohtaisia toiveita, pyrkii Puutalo-osakeyhtiö tyydyttämään. Sen voimana on yli maan ulottuva tuotantokykyisten tehtaiden verkosto. Niitä on 30. Ja näiden tehtaiden edustaman maallemme luonnollisen suurteollisuuden mukanaan tuovat edut ja mahdollisuudet. Hyvin pystytettynä merkitsee valmis puutalo uutta suuntausta omakotirakennustoiminnassa.